kuinka hyvin on onnistunut. Se on niin kylmä se torppa, jos se on se kännykän paras. Joo, 3 minuuttia on niinku H-hetkeen, jos katsotaan sitä virallista niinku ryhdistäytykää! Me ollaan vähintään yhtä ryhdistäytyneitä kuin aina. Niin kuin aina ennenkin. Joo. Saat sä Timo siellä syrjässä istua. Saat sä nyt tuota. Niin, saat sä istua tässäkin. Ei meitä haittaa se. Hei, kun Schools Out lähtee, eikö se lähde sitten melko pian se alkuun jälkeen sitten, niinku, eikö se niin ollut aina sitten? No pakko sen jälkeen kun feidataan tuo, niin sitten tulee jotain lätinää. Jotain lätinää ja sitten muutama sana, sitten lähtee Schools Out ja sitten sit vähän katsotaan mitä muistaa. Ja tältähän se kuulostaa nyt sitten lauantaina, eikä niin? Eikö se ole? Kaikissa maailman, tai ainakin Suomen kouluissa. Joo, tässä on ollut vähän vaikea pysyä kärryillä, että mikä päivä on milloinkin ja kaikki tulee nyt aika äkkiä. Me ollaan oltu reisun päällä. Hirveästi benchmarkattu ja yritetty oppia itseänsä viisaammilta. Joo. Ja sitten käytiin niittämässä menestystä yhdessä Keski-Pohjanmaan yrittäjien kanssa Kujossa. Tämä viikko oli nyt vielä hehkutusviikko. Joo, tämä viikko on vielä hehkutus. Perinteisesti keskipohjalaisethan ei kehu, mutta kun muut on tutkinut, niin sitä voi jää silloin julistaa näin niin kuin yleisesti faktana. Kujo on siis kunnallisjohdon neuvottelupäivät. Se on yrittäjäjärjestön joka vuosi tällainen hieno sana. Pystytkö sanoa 4 kertaa nopeammin? Meillä on siis tiedoksi, täällä on meidän radio päämajassa on jo meidän tämän päivän vieras, kesämies itse, Suomen vittumaisin katsuri. Haluat sanoa sen kuitenkin. Koska vieras voi sanoa mitä vain. Timo Pajala. On hyvä suku. Erittäin, kyllä. Emme ole sukua, tietääkseni. Voi luojan kiitos. Vaikka yhteisyyttä näkyy. Joo, niin on. Timon kanssa kuulostellaan kuulumisia tässä kohta seuraavan biisin jälkeen. Mutta me annettiin Timolle lupa poikkeuksellisesti kommentoida tässä jo ennen sitä varsinaista haastattelusessiota, koska Timo ei muutenkaan, se ei kuitenkaan saa pitää suusta kiinni. Nyt jännittää, että löytäänkö me takaisin sinne Kujoon. Niin. Mutta siis se on kisa, vaikka ne sanoo, että se ei ole kisa, mutta onhan se, koska yrittäjät järjestää yrittäjille kyselyn, että miten on kenenkin kunnassa järjestetty yrittäjäystävällisyys ja yrityspalvelut. Suomen paras ykkösmaakunta tai yrittäjäjärjestöalue oli Keski-Pohjanmaa. Keski-Pohjanmaa oli kirkas ykkönen. Montako sijaa se nyt nousi? 5. Se oli eilisessä oltiin siellä 5, nyt oltiin reilusti ykkösiä. Se oli tavoite, mutta täytyy sanoa, että en mä tiedä, uskottiinko me siihen aivan. Ja me istuttiin siellä hattuhyllyllä Jukan kanssa kaukana muista keskipohjalaisista justiin siinä kohtaa. Ja sitten kun se tulos julkistettiin, niin ei lähtenyt semmoinen kiljahdus, vaan semmoinen vaimea. Kaikki oli että onko tässä joku virhe? Joo. Tässä se ongelma justiin tuleekin, että pikkusen liian nöyrää porukkaa. No vähän. Joo. Kyllä. Joo. Mutta se on hyvä, että meillä on tuollainen eduskuntavaaliehdokas menossa. Niin on. Mun täytyy korjata tässä vaiheessa, että minä en ole varsinainen eduskuntavaaliehdokas vaan esitetään eduskuntavaaliehdokkaksi. No niin, meillä on siis tällainen esitetään eduskuntavaaliehdokkaaksi tyyppi. Joo. Pitkä sana sekin. Mutta sitten tähän samaan kyselyyn liittyen, niin Keski-Pohjanmaan, siis siellä mitataan paljon erilaisia asioita, niin Suomessa 9. parhaat arvosanat lupapalvelusta sai Kannus. Siitäkin muuten. Nämä kiitokset menee suoraan tuonne maailman parhaalle Timolle. Hyvä Timo! Se on yksi asia, mitä jos tämän kokoisen paikassa pitää pelata, niin Himangan Timo tekee ihan äärimmäisen jouhevasti ja hyvin niitä hommia. Ja siitä tuli suora kiitos. Jos Suomessa pääsee top 10-listalle yrittäjien itsensä arvioimalla varmassa kyselyssä, niin se on kova. On. Ja sitten tietysti nämä meidän yrityspalvelut, niin se on nyt vaatimattomasti niin, että
Keski-Pohjanmaan yrittäjien alueella Ja Pohjanmaan. Yrityspalvelut on meillä. Ja jotta tämä olisi uskottavaa, niin siellä äänestyksessä oli myös niitä täysiä soraääniä, jotka ei ollut ollenkaan tyytyväiset. Mun mielestä tämä ei olisi uskottavaa, jos olisi näin. Ja hyvä niin voidaan jotakin parantaa. Mutta tämä on sinänsä hankala pitää tämä piikkipaikka, mutta koitetaan. Huipulla tuulee. Joo. Mutta ainakin suunta on jollain tavalla oikea. Näin tulkitsisin tätä teidän puheesta. Niin siis suunta on ainakin eteenpäin. Joo, kyllä. Juuri näin. Joo, se, että mihinkä suuntaan se eteenpäin on, niin se on aina sinne, mihin se nokka näyttää. Aivan. Joo. Mutta se, että Keski-Pohjanmaa ykkönen, se on hieno saavutus, se pitää pyrkiä pitämään. Ja meidän yrityspalvelut oli ykkösiä. Se on kanssa äärimmäisen mahtava. Kiitos meille siitä niin kuin yrittäjäkentältä. Se oli kiva saada. Mutta sitten siellä on paljon asioita, mitä vielä pystyy ja halutaan kehittää. Siellä oli paljon muutama näitä kehityskohteita, mitä siellä oli laitettu. Hankinnat esimerkiksi. Kaupungin hankinnat. Joo, se oli ihan selkeä. Mieliaihe. Niin. Mutta siellä oli selkeitä tällaisia teemoja, mitkä sai kuraa aika monesta kunnista. Et siellä oli aika harva kunta, jossa kaupungin hankinnoista tykättiin. Että ne on tehty kunnolla hyvin. Kyllä. Utajärvi pienten kuntien sarjassa niin pitää nostaa. Ne on meitä pikkasen pienempi. Siellä on tehty äärimmäisen fiksusti asioita jo pitkän aikaa. Tavallaan samoja teemoja, mitä me on nyt tässä pietty Framilla, niin ne on vienyt niitä pitkäjänteisesti ja siellä ne sai läpi linjan tosi hyvät pisteet kaikista asioista. Joo. Siksi me on sielläkin käyty benchmarkkaamassa, koska ne on ollut hyviä. Joo, käyty kylässä siellä, missä on tehty paremmin. Apinointihan on aina sallittua. Joo. Viisaampia kannattaa apinoida. Nimenomaan. Ei, sua mä en. Joo. No, se tuli tässä jo todettu, että tänään meillä on tämä meidän kansanmies Pajalan Timo täällä vieraana. Muutenhan tässä oli tänään tarkoitus, taas höpistä mitä sun sattuu. Niin kuin aina. Tekstiviestipalsta myöskin tänään. Siellä on myöskin suoria tekstiviestiä tälle meidän Timolle, niin käsitellään ne tuossa Timon kanssa, josta sitä aikaisemmin. Ja sitten tietysti se tässä nyt päällimmäisenä pyörii, että kesä tulee. Ja tänään on siis pystytetty tuonne vanhaan kaupunkiin Mäkiraanmäelle kannuskyltti, semmoinen puinen, tosi hieno. Mehän on nähty se kuva vasta somesta, ei ole keretty paikan päälle katsomaan. Niin tämän 40-vuotis juhlavuoden kunniaksi, niin näytti kyllä tosi komialta se. Joo, tykkäsin, että se on puuta. Siis se oli musta tosi hyvä veto. Koska niitä betonimörskiä näkee aina, mutta se, että meillä on vahva puuteollisuus, puujalostus. Meillä on puita. Niin kuin sen koko tavallaan skaala, niin onhan se ihan oikein, että se tehdään puusta. Juuri näin. Kyllä. Niin kuin julkiset rakennuksetkin minusta voisi tehdä. Niin, joo. Esimerkiksi. Joo, aivan totta. Kuunnellaanko Wargirlia, niin päästään... Ei vielä. Eikö vielä? Ei vielä. Mä halusin sanoa sen, että nyt kun kesäkuu lähtee pyörimään, niin siellä alkaa rullaamaan kaikki meidän kesätapahtumat. 40-vuotis juhlavuoden tapahtumat. Meidän kulttuuri- ja tapahtumakoordinaattori Eeli on tehnyt ihan älyttömän hyvää duunia tässä tosi lyhyen ajan sisällä. Siellä on vaikuttava lista kaiken maailman tapahtumia, mitä nyt sitten Kannuksessa taas tänäkin kesänä tapahtuu. Ja Tori on saanut paljon kiitosta. Nyt kun oli se suurtori, niin käytiin jututtamassa niitä myyjiä, jotka kulkee ympäri Suomen maata. Niistä ei, kaikki, ketä minä kävin jututtamassa, niin ei ollut kukaan käynyt Kannuksessa aikaisemmin. Niin antavat tosi hyvää palautetta siitä, miten mukavalta tämä meidän keskusta näyttää. Ja viime viikolla jäätiin tätä oikein miettimään, että niin, kyllä, se on muuten aivan totta. Että taas kun ulkopuolisin silmin tulee siihen niin kuin torialueelle, niin onhan siis se ranta, kun on puhuttu pitkään, että me ei ole osattu ottaa sitä jokea käyttöön, niin nyt on tehty ihan oikeita asioita. Nyt se rupia sieltä tulee edukseen, se joki tulee lähelle, siellä on se kuntoilupaikka
ja on tämä tori kaikki. Tavallaan se on viety lähemmäs sitä jokea, mikä on täysin oikein juttu. Et meillä paikallisilla on joskus tapana jäädä sitten pyöriin vai ainoastaan niihin negatiivisiin asioihin, kun samaan aikaan paljon juttuja on mennyt oikeaan suuntaan. Ja vielä jatketaan tuosta torihommasta. Hanskakauppias eräs nimeltä mainitsematon kehu, ei paikallinenkaan, sitten aika hyvin saa noita sähköpistokkeita nyt kylmälaitteisiin, että kyllä ne tuntuu olevan suhkat tyytyväisiä. Joo, se on ollut kyllä. Hyvä, että jossakin onnistunut. Kyllä. Ja siis siihen meijerin vanhaan siltaanhan kaavaillaan semmoisia valoja, että siitä tulisi tämmöinen jatkuvasti valaistu asia. Siitä tulee hieno. Niin. Sä voit kehittää tätä eteenpäin, tätä liikeideaa. Vaihtoehto on myös väriä, Niin, säädeltävät kyllä. tämän värin vaihtoehto. Joo, niitä näkyy, että niitä on autojen keulossakin semmoisia, joita voi puhelimella vaihtaa aika näppärästi. Joo, just näin. Valojen värejä. Mutta seuraavan biisin kautta kohti varsinaista jaksoa Timo Pajala. Saa nähdä, mihin se keskustelu velvoaa. Mielenkiintoista. Jännä. Mutta tää oli Nooran biisi. Joo, Mikä tää tää oli War Girl, How You Feel. Timo Pajalan Timo. Mitä? Tervetuloa. Oi, kiitos. Me ollaan oltu Timon kanssa kerran samassa työpaikassa, muistatko? Joo, mutta me oltiin silloin nuoria ja me tarvittiin ne rahat. Ei puhuta siitä sen enempää. Sä laulat, että Mikki Hiiri mättä hälle käy. Se oli sitä aikaa. Se oli sitä levotonta aikaa. Joo. Ja miten sä kuvailisit itseäsi nyt, jos ajatellaan, että tuolla kuuntelee joku, joka ei tunne? Jaa, mitä Kuka sä oot? Mä oon Timo, melkein peruskannnuslainen. Olen käynyt Ähtärissä syntymässä ja ensimmäiset 5 vuotta asuin Kokkolassa ja sieltä sitten valuttiin pikkuhiljaa tänne päin. Ja, aika tämmönen harmaa, mitä sanomaton. Hiljainen. Niin, kaikkia hyviä ajatuksia päätäen. Osa tulee ulos, osa ei. Mitä sulle mukaan jää sisälle? No onneksi jotakin jää. Minä en usko tuohon kyllä pätkääkään. Mutta vaikea, niin kuin eipä sitä oikein osaa itseänsä sen kummemmin kehua. Kysy vaikka Jukkalta. Niin. Joo, Timo on sellainen ilopilleri. Mähän käytän Timosta myöskin lempinimeä Syväkurkku. Joo, mutta niin. Kyllä. Koska hän on hyvä kertomaan asioita ja kuuntelemaan ja tosi monessa mukana ja verkottunut, että sieltä tulee monesti suodattamatonta hyvää palautetta, että mikä asia on huonosti tai mihin asioihin kannattaisi panostaa. Ja Kyllä mä kehunutkin on joskus, että ei se. no en muista. Mutta sulla on siis titteli, sä oot voittanut vittuilu Suomen mestaruuskisat. Vuosi oli muistaakseni 2009, että siitäkin rupeaa olemaan jonkun verran aikaa, että se oli Lapin rehellisten miesten järjestämä kisa. Sehän... Mikä? Lapin rehellisten miesten? Joo, Lapin rehelliset miehet ry järjesti tämmöisen. Niin, kyllä niitä muutaman kerran oli vuoden välein ja tämän jälkeen niitä ei sitten hirveästi ottanut käsittääkseni ollakaan. Jotain stand-up-koomikkoja omia kisoja on ollut, mutta maalikoille ei, että se on sitten hyyty. Minkälainen tapahtuma se oli? Vittuilu SM-kisa? Se oli, ensin oli alkuerät, eli alkukarsinat. Niitä oli, lähinnä näytti, että niitä oli Pohjois-Suomessa. Ja mä menin sitten sinne Rovaniemelle Tupsuun, joka ei valitettavasti enää ole olemassakaan. Ja siellä oli viimeinen karsinat sitten, ja siellä sitten, joka pääsi karsinasta läpi, niin pääsi sitten välierin, eli fuck-offseihin. Ja siinä sitten edempäin ja finaaliin sitten lopuksi. Ja siinä oli 4 juontajatuomaria, siis 4 tuomaria ja 1 juontajatuomari. Ja ne pisteytettiin ihan niin face to face pääaukumisella. Ja sitten jos siinä tapahtui niin sanotusti vittuuntuminen, niin se oli vähän niin kuin punch to face, että toinen sekosi, niin toinen voitti sen ero. Niitäkin nähtiin siinä. Ja ei tämmönen ihan reipas kisa. Siellä ei pärjännyt mitenkään kiroilemalla tai vastaavalla tyylillä, että kyllä siinä piti ihan oikeasti keksiä jotain. Joo. Niin. Mun mielestä tuo on paras meriitti, jos haluaa eduskuntaan. Että kyllä sinne sä kuulut. No, mä kävin tässä pari viikkoa sitten, että käytiin tuolla eduskunnan kyselytuntia kuuntelemassa ja
Kyllä se kuuntelee sillä taustalta, ettei se mikä tuu niinku ulos siitä. Niin kyllä se aika paljon lähentelee niitä kisoja, että sieltä olisi voinut rankata hyviä tämmöisiä jatkoon fuck-offseihin. Voitaisko me järjestää kannuksessa semmoiset kisat? Mä en tiedä, kaikkihan on mahdollista, mutta Lapin rehellisiltä miehiltä täytyy kysyä, kun niillä on oikeudet siihen. Totta kai. Niin. Mikähän miksi ne loppu? Ei voi tietää. En tiedä kyllä, joo, hyvä kysymys. Että niitä ei vasta ikään tullut. Ja jos Lapin rehelliset miehet kuuntelee tätä, niin sinun pokaali on edelleen saamatta. Pistäkää tuleeseen, että mä oon nähnyt siellä pitänyt käsinsä, mutta siitä siinä kaikki. Joo, terveisiä Lapin rehellisille miehille. Liekö jo sulatettu? No mikä sut sai jäämään tänne? Sä et jäänyt sinne Lappiin, Lapin rehellisten miesten oman kaltaisten ihmisiä. No, siinä oli semmoinen ongelma, että joka voittaa sen kisan, niin sen pitää matkustaa sieltä suurin piirtein suoraan viimeistään seuraavana päivänä Kemijärvelle ja kertoa terveiset Rovaniemeltä, kun niillä ilmeisesti jotain kisaa. Ja se juna jatkoi alaspäin, ei ylöspäin, niin mä tulin takaisin tänne. Mutta sä oot kannukseen jäänyt. Joo, kyllä. Täällä sitä ollaan ja juurruttukin, että tässä sitä värkätä, mihin sitä kotua lähtisi. Joo. Työksessä sä katsastat meidän kaikkia autoja. Kyllä, joo. Suurimmat. Hyvin paljon autoja kulkee. Aina pelon sekaisin tuntein mennään. Mm-hmm. Joskus ei tarvitse edes peljätä, kun tietää, että haetaan vikalista ja sitten voi taas seuraavalla viikolla tai sitä seuraavalla käydä sitten hakea se leima. No kyllä, auto jos on kunnossa, niin se on kunnossa. Niin, no nimenomaan se, että välillä ei tarvitse edes peljätä, että tuleeko leima. Niin, se aivan. Kunhan ollaan käyttä näyttämässä, että ei tule sinne käyttökieltoa. Me ollaan joskus mietittykin, että meidät kyllä tunnistaa yrityskannuksen laatua. Joo. Ne ei sillä lailla kilpaa kimaltele missään nurkalla. Joka huomioon, että auto on kulkuväline. Niin, kyllä, joo. Ja tässä kohtaa voi tunnustaa, kun rikos on vanhentunut. Kerran kävi niinkin, se oli kyllä, taisi olla mamman auto, mutta kävi kuitenkin näin, että katsottiin, että leima-aika alkaa tulla vastaan, että nyt pitäisi varmaan lähteä käymään. Varmaan viimeisellä viikolla just ennen sitä päivämäärää kyllä tulin käymään. Silloin en muista, että se oliko se, missä täällä oli paikallinen silloin. Taisi olla tuolla entinen Poutun koiraruokatehtaalla. Joo. Joo. Niin, menin käymään, menin läpi, sain leiman, mutta se kommentoi vain siinä vaiheessa, kun se otti sitä printtiä pihalle, että tämä on tainnut mennä vähän pitkäksi. Mä eikä ole. Siinä on tuore leima. Se oli musta pari päivää ennen. Eikä ole, kun justiin ennen päivää, johon, mutta se on vuoden myöhässä. Niin justiin, okei. Joo. Sulla on kyllä hyvä tuuri. Joo. Taisi olla Lada Samara-merkkinen se kyseinen pilssi. Ja minä kävin meidän Mitsulla Haaparannassa asti mutkan ja sitten ehkä vuosi sitten ja tuli sieltä ja nyt pitäisi katsastaa. Niin se oli niin ehkä 2 tai 3 viikkoa vaan, että jos se olisi varmaan joutunut jättää sinne, jos se ei olisi katsottu. Kyllä se olisi kotia päässyt, jos niin just. Joo, mutta kyllä se vähän katsomaa pitkään. Joo. Easy. Kiitos. Joo. Mikä on ollut kamalin auto, mikä on tuotu katsastuun? Ei voi sanoa semmoista, että olisi ollut kamali, mutta mä olin aikanaan Iisalmessa, kävin katsastamassa jonkin aikaa oli siellä ja siellä oli pojilla semmoinen kisa, että kuka ajaa rumimmilla autoilla. Se oli jenkkiauto ja niin ne oli kyllä aika hienoja välillä. Ne oli teknisesti ihan ok, mutta niin rumiat oli hienoja. Niin, juuri näin. Se oli oikein taidetta. No, mikä on ollut se niin vaarallisin auto, minkä sä oot pomppauttanut? Ei voi tuollakaan sanoa, kun niitä tulee niin paljon. Yleensä auton vaarallisuushan on siinä ratin ja penkin välissä, että kyllä sieltä se löytyy se vaara sitten. Että... No nyt sä olet ainakin lehteen kirjoittanut niistä renkaista, että niitä voi tarkistaa aina silloin. Joo, kyllä se pitää itse asiassa paikkaansa. Se on semmoinen jokavuotinen ilmiö, mihin itsekin syyllistyy, että se laittaa keväällä renkaat alle ja katsoo, että näissä on vielä pintaa kyllä näillä ajaa ja ne vaan kuluu sitten kumminkin yllättävän äkkiä. Mm-hmm. Sitten juhannusriennat tai kuka mihinkä meneekin, niin loppuu aika lyhyen, jos tämä meidän veitsikivet, mitä on sorahteilla tällä hetkellä, niin ne kyllä pitää huoletta. Niitä kyllä menee niitä renkaita sitten. Jos ei sillä ole vähänkään niitä pintaa. Tarkkailkaa kumejanne. Rikkinesellä kun meillä on huono ajaa. Niin joo, se on juuri näin. No mitä sä harrastat? Mitä mä harrastan? Salilla tulee käytyä ja metsä on suomalaisen temppeli, ainakin meikäläisen. Siinä nyt kaikkia, mitä päähän päläkähtää. Seuran
yhteiskunnan ongelmia. Ja on mukaan keksiväni niihin ratkaisujakin. Niin sä keräät sellaista ongelmalistaa ja sitten kun pääsee Arkadianmäelle, niin ensimmäinen täysistunto edustaja Pajala puheenvuoro. Olen ratkaissut tämän yhteiskunnan kaikki ongelmat. Kyllä, no suurin piirtein. Mutta ei, siinäpä se menee. Jonkun verran tulee liikuttua. Ja myöskin. Joo, kyllä, vittuiluahan välittämistä ja sitä voi tehdä monella eri tavalla. Kyllä. Joo, näin se on. No niin kun sä oot jäänyt tänne Kannukseen, niin se oli yksi kysymys, mitä mietitte etukäteen, että miksi kaikkien pitäisi muuttaa syrjäkylille vai pitäisikö? No ei pidä. Kyllä se jokainen saa asua kyllä ihan missä haluaa. Että joku tykkää urbaanimmasta seudusta ja joku mehtäperistä, että ihan valinnanvapaus on, mutta jos laajennetaan tätä kysymystä vähän skaalemmasti, että eihän täällä Suomessa ole tuommoista miljoonakaupunkia kuin tällä hetkellä yhtään, eli käytännössä kaikki eletään mehtäperillä, jos mennään tarpeeksi isoihin asioihin, että kai se väljyys on, mikä joillekin passaa. Niin, ja sitten kun maailman isoista kaupungeista katsoo, niin kyllä se just näin on, että ne, jotka tulee Helsinkiin lomalle, niin ne tulee tänne sen takia, koska ne tulee katsoa sitä pikkukaupunkia. Niin, ja tulee katsoa luontoa Helsinkiin. Niin. Juuri näin, niin kyllä. Kyllä se. Joo. Tämä on nimenomaan sitä. Me aina joka kerta meidän vieraalta kysytään toivebiisi mukanansa, että mikä voisi olla sellainen, mikä ihteä sykähdyttää. Nyt Timo osaa kertoa, mikä se biisi on. Joo, ja miksi? Se on jätkän humppa, aika yllättävää varmasti. Mä oon 5-vuotiaalta asti tykännyt sitä biisiä ja fanittanut, ja ikään Jukkakaan ei mulle sitä soita, vaikka mä kuinka huuan siellä. Aina ollaan soitettu. Että soittanut mihinkään kellarissa. Ollaan soitettu. Uusittavaa. Sä et vaan muista. Se oli meni sekahaukset. Ensin tuli portsarit ja sitten tuli ne tanssit loppu siihen. Niin, jätkää humppa tosiaan. En tiedä, 5-vuotiaana kuulin eka kerran ja on kuullut muutaman kerran sen jälkeenkin. Ja jotenkin se vaan sykähdyttää yksinkertaiset sanat ja melodiat. Joo. Se on hieno perinteinen suomalainen biisi. Kyllä, juuri näin. Tässä Timolle pahoittelin sitä, että Aamorinuolten esittämää versiota ei valitettavasti löydy levytettynä mistään, että ei saatu sitä soimaan, mutta tämä oli se toisiksi paras. No ei tuo ihan souvarittasua kyllä ollut, mutta hyvä, että yrititte. Niin, yritin kovasti. Joo. Joo. Sä olit kunnanvaltuutettuna ja kaupunginhallituksen jäsenenä tuosta viime kauden. Joo. Mitä niistä, sä et ole aikaisemmin ollut mukana noissa niin sanotusti vaikuttavassa asioihin. Mitä jää käteen? Paljon tuttuja ja oppi ymmärtämään, miten tämä politiikka tai systeemi toimii, kunnallishallinto toimii. Ja, mitäs mä miten sanoisinkaan, ei mitään negatiivisia tipoja sillä lailla, että se oli hyvä savotta. Mulla olisi yksi pyyntö tähän, että nyt kun sä ensin meet sinne eduskuntaan ja valitset itsellesi mieluisan torkkupeiton, niin sitten heti sen jäljistä, niin jos vois tehdä jotain aloitetta tuon kuntalain muuttamiseksi. Onko sitä milloin viimeksi rokattu niin, että miksi se pitää olla niin hidasta? Poistetaan puolet. Niin, että tarviiko valitus... Ei, mutta se, että laki, että jos valitusaikaa on kaikissa asioissa 2 viikossa, en tiedä kuinka pitkä aika, mutta nykyään kun asiat toimii sähköisesti ja nopeasti, niin jos jollakin on valitettavaa, niin se varmaan tietää sen heti ja se voi tehdä sen valituksensa, sanotaan nyt viikko. Että voisiko sitä pikkusen, koska se ei ainakaan nykypäivän yritysmaailmaa palvele yhtään se. No joo, ja tuossa on yksityistielainsäädännössä tämä ongelma korostuu tavallaan, että jos on oikein taitava sarjavalittaja, niin se voi ottaa vaikka sen 3 kuukautta siihen viimeiseen tehdä sitten sen valituksen ja käräjäoikeuteen, että sillä voidaan kyllä tarvittaessa hiastaa monenlaista projektia. Pistetään listalle. Yes! Saitte ääneni. Kiitos. Nyt mulla on 2 ääntä. Että... En minä ollut luvannut sua äänestä. Miten mä ajattelin?
mä saan äänestä. Siitä pitää tehdä se juhlallinen tilaisuus sitten. Valokuvaaja Jomppi tulee kuvaamaan ja niin kuin isoissakin vaaleissa näytetään aina, miten se presidentti käy itse äänestämässä. Saako muuten äänestyspaikalla kuvata? Hyvä kysymys. Ei varmaan, mutta saa, en tiedä. Niin, se on aika tiukka kyllä se. Joo. Kuka testaa? Niin, että testataanko me se salaa vai julkisesti? Joo. Joo. Mut joo. No entäs niinku suurimmat voitot tuosta kunnallispolitiikan saralta? Yksihän siellä ei saa mitään aikaiseksi, paitsi juosta kahvia tietysti, mutta niin, kyllä mä tykkään, että tuo hankintaohjeistus meni jollain tavalla Kannuksen kaupungilla mun kauden aikana eteenpäin. Ja sitten jonkunlaista näkyvyyttä tuli myöskin yksityisteiden avustuksiin ja sivukylistä pidin meteliä, onnistu tai ei, mutta ainakin tuli esillä, että kyllä siinä oli kaiken näköistä. Ainolin tie ei vielä ole asfalttipäällysteinen. Onko joku kuullut, että Ainolin tie tarvitsee päällystyksen? Onko sitä ollut puhetta? Silloin tie vähän. Ja Ainolin kyläkään ei ole vielä liittynyt Kannukseen. Joo, kyllä se tuntuu, että ei tämä liittyäkään. Joo. Se oli aika hauska saaga. Siellä oikein närkästyttiin tuolla Kalajoen puolella. Joo, näin on. Että mä menisin käydä antamassa vastineen sinne, mutta kun ei silloin ketään kotona. Huutelin sitten kirkkomäärä. Mutta olihan siis yksi tämmöinen ihan pieni ja konkreettinen asia, mitä sait aikaiseksi. Eikö se ollut sun aloite se sorakasa tuohon kaupungin varikolle, mistä saa hakia? Joo, vielä toivottavasti se ensi talvenakin toimii, että sieltä saa kansalaiset hakijat hiekotussoraa omiin ämpäreihinsä, miten siinä luki siinä mun aloitteessa. Mutta yksinkertainen asia. Joo. Yksinkertainen pieni, ei mikään kustannusasia ollenkaan. Kyllä. Ihan vain käytännön juttu. Sitä vaan kannattaisi mainostaa, että sieltä saa sitä. Tosin nyt ei ole välttämättä niin tarvetta, mutta puolella rupeaa. Voi lähteä nyt hamsteraamaan. Niin on, joo. Missä ajoin? Hakee ämpärillä siellä omalle tielle, niin se on ensi talvena hyvässä kunnossa. Ja sitä ties juhannuksena tulee räntää. Niin on, joo, monesti on tullutkin. Kyllä. Joo, Suomen kansan jatkumisen puolesta toivoo aina, että juhannuksena tulisi räntää. Suomen kansan jatkumisen puolesta. Meillä on vähempi onnettomuuksia. Mä tuppaa olla aina se suoraan keliriippuvainen, että kuinka paljon sieltä pääsee hengissä takaisin. Onneksi meillä ei täällä niin hirveästi järveä ole. Se on ainoa hyvä puoli. Niin. Tietynlaisia onnettomuuksia tulee. Joo. No mikä sut sai lähtemään ehdokkaaksi? Tai miten se nyt menee? Kunnallisvaaliehdokkaan ehdokkaaksi. Miten eduskuntavaali? Varmaan se sama asia niin kuin kunnallisvaaleihin. Mä huomasin, että mulla on mielipiteitä ja asioita ja ajatuksia, miten pitäisi mukaan asiat tehdä. Ja eihän se onnistu muuta kuin kokeilemalla, että pääsee sinne ytimeen puhuun asiasta. Ja se on melkein ainoa. Toinen on tietysti lehdistö tai media, mutta päätökset tehdään aina jossain muualla. Niin sillä varjolla ajattelin lähteä kokeilemaan. Joo, hatun nosto. Kiitos. Se on äärimmäistä vastuunkantoa, että pyrkii tekemään jotain eikä vaan huutelemaan puskaradiossa. Sen valittamisen osaa kaikki. No joo, sitten, minäkin. Niin, kyllä. Tiedän. Kyllä. Hyvin osaat. Mutta se, että aika harva saa ne, jotka on valmiita sitten oikeasti lähteä tekemään asialle jotain. Joo, en tiedä. Näin mä ainakin koen, että katsotaan nyt sitten, miten asiat etenee. Joo. Toivotaan parasta ja pidetään paikka. Onko sulla vaaliteemoja? Millä sä menet ratsastaa? Miten sä menet järjestää nämä sun vaalitempaukset? Mitä meillä on odotettavissa? Pomppulinnoja joka torille? Ämpäreitä. Ei vaiskaan. Joo, mulla on itse asiassa tämmöinen tiimi jo pystyssä ja tukiyhdistyskin perustettiin. Ja kyllä sieltä jotain ulos tulee, mutta niin kuin sanoin, niin tämä ei ole vielä varma, että mä olen vasta ehdokas. Niin. Mutta eteenpäin kumminkin mennään. Ja vaaliteemoja, onko yllättävää, jos mä puhun, että yrittäjyys on yhtenä? Ai että, me ollaan heti faneja, voin äänestää. Maa- ja metsätalous, meidän on pakko kaikkien syödä, että sille voi mitä oli puoluekanta tai mikä tahansa, niin kyllä me syödä tarvitaan. Ja kumminkin tuo metsätalous sen verran, niin Suomesta kumminkin, mä en muista montako 10% ulkomaanviennistä tulee edelleen metsätalouden eri tuotteista. Ja se on aika iso raha, 2 miljardia, kun se oli, en muista enää lukua niitä lukuja, mutta pelkästään tulee puusta rahaa Suomeen vuosittain.
Joo, kyllä metsäteollisuuden, koko teollisuuden alan vaikutus, se on reilusti enemmän kuin 2 miljardia. On joo, sitten ne kaikki välilliset vaikutukset myös kanssa, mitä sinne ympärillä pyörii. Mutta myöskin tämmöinen metsätalouden kestävä hoito, niin kuin Suomessa on aina tehty, että täällä hallitaan kyllä hommaa, miten metsää hoidetaan. Me ihan vuosikymmenen perinteet siinä. Ja, voidaan olla eri mieltä eri hoitotavoista, mutta kumminkin perusperiaate on se, että sieltä tulee rahaa, jolla me maksetaan myöskin meidän sosiaali- ja terveyspalvelut. Milloin ne on ne vaalit? Keski-Pohjanmaan keskustan valintatilaisuus? Olikohan se syys-lokakuussa, että se menee aika pitkälle. Ai se on vasta siitä. Joo, näin. Me sitten tänä kesänä nähdään vielä minkäänlaisia kampanjoita. No kyllä te varmaan jotain näette. Mä ootin, että Timo syöttää meille soppaa. Niin, hernekeittoa. Jätkää humppas voi taustalla. Pautun makkaroita ja jätkää humppaja. Joo, ja ilman muuta. Poniajelu. Kannattaa ottaa ilmapalloja. Serpentiina. Sellaisia ilmapalloja, missä on sun tämä naamankuva. Niitä on kiva puhkoa sitten. Laittaa leijuun tuon. Joo, ja sitten sellaisia piirroskuvia kannattaa jakaa, mihin voi piirtää jotain silmälaseja ja viiksiä. Ja nythän voisi varata sitten niitä joululahjetta-rahoja jo tuohon Himankatie. Joo, elokuussa on muistaakseni silloin se rumpa on niin käynnissä. Niin mä oon käsittänyt, että mä joka vuosi laitoin joka ainoalle kansanedustajalle, mitä täällä Keski-Pohjanmaan alueella on, täällä vaikuttaa, ja annoin rahaa tuonne teihin rahaa. Ja kyllä se tuli niin myötämieltä ja henkistä tukea niin paljon, mutta rahaa ei kyllä tullut. Ei ollut paljon sitä kiinni. Se yksi osa-alue jäi pois. Joo. Me kysyttiin meidän somekanavissa yleisökysymyksiä. Joo, mä tiedän, mun asiakkaat ja työkaverit on jo vinolla ja sillä on varmasti paljon niitä. Me näitä perkattiin ja mä täältä tämän parhaan kysymyksen, mikä kaikkia varmasti mietityttää eniten. Jätätkö katsastustouhut, jos ja kun pääset eduskuntaan? En jätä. Se on siinä on, miten mä sanoisin, sä näet tuossa touhussa, vaikka se on pelkästään, kun ajattelee, että se on leimaamista, se ei ole sitä, vaan sä näet siinä hyvin paljon tämän yhteiskunnan eri vaikutuksia. Että sä näet myöskin, miten yrityksillä menee ja miten tommonen niin sanotusti koulupudokas nuori, niin voi ehkä sanoa, mutta jota ei välttämättä ole koulu niin kiinnostunut, että kuinka fokusoitunut se on siihen sen auton korjaamiseen, muuttamiseen ja rakentamiseen, niin ymmärtää, mitä sanotaan. Että siinä mielessä tuo on niin tosi hyvä tavallaan näyteikkuna olla töissä tuossa. Ja kyllä se myöskin tekniikka kiinnostaa ja lainsäädäntö muuttuu ja mukana pitää mennä, että kyllä se niin ihan, ei mä jätä tuota hommaa. Ja sitä paitsi se eduskuntatyö on pätkätyötä. Pitkät lomat ja kaikki. Niin on, joo. Näkee siinä ainakin entisiä äänestäjiä sitten, jos ei muuta. Niin. Joo, me kohta mennään niin tekstareihin laajemmin, mutta täällä pitää nostaa, täällä oli näitä tekstareita, jotka oli Timolle, niin tulkitaan sulle täältä. Meillähän on kohta kannuksi oma Kekkonen. Joo. Pitäisikö mun vaihtaa sukunimen? Tukkamuoti ainakin on hyvä, oli sillä. Rillillä, löytyykö niitä enää samanlaisia laseja? Ei, sun pitää ehdottomasti käydä katsomassa, jos löytyisi samanlaisia rillejä. Niin on. Kekkoslasit. Joo, kyllä. Hyvä idea. Se on kova. Joo, mä olisin katsonut, kun autojen, niin se roikkuu niissä taustapeilissä sellainen Kekkonen kuva. Niin, Joo. Kyllä. Ei oikeasti. Vaalikuvia. Kekkoslasit. Joo, saatana synaari. Lukee Sannassa sitten. Niin. Joo. Pistetäänpäs mietintään. Joo. Eikö? Kukaan muu ei varmasti ole tehnyt sitä. Ei olekaan, joo. Kyllä pitää muuttaa sukunimi sitten. Muutamat vaalit sitten Kokkolassa, se oli kunnallisvaaleissa, oli ehdolla se yksi kaveri nimeltä Batman. Niin sillähän oli tällainen vaalikuva. Joo, kyllä. Se nime oli, siis hänen nimensä on Batman. Joo, niin on. Mä jututinkin häntä silloin ja hän oli kovin pahoillaan sitä, kun niitä se vaalikuvia revitään vielä niin taloihin niin seinille, kun se oli niin hienoa, että se ei siitä kannata pahoillaan olla, jos niin hyvin kelepaa. Joo. No niin, sitten täällä on tällainen. Kannuksesta eduskuntaan. No niin, odotamme mielenkiinnolla seuraavaa lukua. No sitä mäkin odotan, että mitä tapahtuu seuraavaksi. Mikä se seuraava luku on? Kirjassa on lukuja, se on ensin on esipuhe ja sitten lähtee siitä eteenpäin. Oliko kunnallispolitiikka oli se esipuhe ja sitten tulee se varsinainen
lukueduskunta ja sitten sen jälkeen, mitä sen jälkeen? Katsastusta. Niin, se on sitten se kaiken huipentuma. Niin on, joo. Miten sä nyt sitten markkinoit kannusta, mitkä on meidän valttikortteja sitten, kun sä siellä... No onhan täällä niin vaikka mitä. Tässä on niin runkolinja teitä pitkin joka puolelle Suomea ja rautatie tulee ja niin, kyllähän täällä... Meidän pitäisi vaan ymmärtää, että niin, meillä menee loppujen lopuksi kumminkin aika hyvin täällä, vaikka niin kuin sanoit, että soraääni ei kuulu. Niin. Tämä oli sinänsä, puhut niinku ihan sitä samaa, kun me oltiin, oliko se eilen, kun me oltiin siellä Oulun yliopistolla. Joo. Menee nämä päivät, joutuin. Mutta siellä Jukka esitteli sellaista diaa, missä näkyy nimenomaan se Kyllä. tuleva vetyputki ja sähkölinja ja rautatie ja niin kyllä se selkeästi aina aiheuttaa sen WoW-efektin, että paikka on otollinen monenlaiselle isolle asialle. Kyllä, niin täällä on hyvin paljon, täällä on paljon semmoisia niin kasvuyrityksiä, jotka ei näy mitenkään tässä niin paikallisessa toiminnassa, mutta kun juttelet ja käyt siellä paikalla ja tunnet niitä, niin siellä niin vientiyrityksiä rupeaa nousemaan niin kannuksesta. Kyllä. Kyllä se niin mun mielestä kertoo jostakin se asia. Heille ovat kertoneet mun mielestä niin suurin yrityksen kasvueste on heillä on ollut myöskin se, että he ovat liian vaatimattomia. He tiedostaa se itsekin, että pitäisi vaan niin isommalla volyymilla mennä eteenpäin. Ja Ruotsista kysytään, että vastaavat firmat kysyvät, että minkä takia te ette niin mainostaa itseään. Jos Suomesta tilataan joku kone Ruotsiin, niin se tulee ajallaan. Kaikki pitää mitä sovitaan, mutta tahtoo olla sitten, että jos jostakin muualta, niin se ei aina mene niin. Joo, se on ihan tarpeetonta häpeää siinä markkinoinnissa. Kyllä. Pitäisikö meidän tähän siis, nyt tuli vaan mieleen, että tämähän on sellainen kokonaisuus, mihin meidän pitäisi ehdottomasti hakea. Siis että palkkaisi jollakin, nyt hakea oikea hankeraha siihen ja palkkaisi sillä rahalla vaan ihan puhas myyjäretalle tekemään meidän yrityksille myyntiä. En tiedä, ideana ehkä hyvä, mutta ne on kuitenkin semmoisia kapean sektorin ja ison osaamisalan yrityksiä, että kyllä ne periaatteessa tukea ne tarvitsee, mutta täällä on löytää ne oikeat kanavat joka yrityksen, että lähtee liikkeelle. Mutta kehityksen arvon idea, ajattelemisen arvon idea kuitenkin. Joo, ja sitten kun siinä on tietyn kokoisella aina loppuun myös siis oma aika. Joo, kesken. Kyllä. Vaatimattomuus, joo, se on akuutti ongelma. Kyllä, joo. Mutta puolet suvusta Lapualla Etelä-Pohjanmaalla, niin kyllä ne... Kumpahan suku on tullut? Mä oon tää vaatimaton keskipohjalainen. Niin kyllä se jollain lailla huomaa, kun sielläkin yrittäjäporukkaa, että kyllä ne jotenkin tuo sen asian niin esille. En tiedä sitten, onko se parempi vai huonommalla. On se parempi. Joo. Kyllä se on myyvää. On helpompi ostaa sellaiselta, joka itse varmasti tuotetansa myy. Se, jollain lailla, jos ei itse usko siihen näkyvästi, niin se saattaa asiakkaassakin aiheuttaa sitä. Joo. Mutta, tässä on se mutta. Jos katsotaan ihan puhtaasti tilastoja, ei mitään, siis mielikuvat on mielikuvia, mutta puhtaasti tilastoja, niin vientiä tehdään enemmän Keski-Pohjanmaalta kuin Etelä-Pohjanmaalta. Joo, kyllä. Etelä-Pohjanmaalla on tosi vahva yrittäjyyttä, ihan niin kuin Keski-Pohjanmaallakin, mutta ne eteläpohjalaiset enimmäkseen ne keskittyy siihen omaan alueeseen, ne keskittyy alihankintabisnekseen, mutta sitten se vientieurot tulee enemmän Pohjanmaan ja Keski-Pohjanmaan puolelta. Joo, kyllä. Tavallisesti en ole tutkinut tuota kyllä. Niin. Joo, silloin kun jotain sanotaan, niin se on fakta. Niin on, joo, kyllä. Kaikki mikä on netissä ja kyläradiossa on totta. Älä koskaan kyseenalaista. Niin. Juuri näin. Joo. En mä tiedä, tuleeko muita mieleen? Oliko tuossa ne kaikki kysymykset, mitä multa on kysytty? Pistäkään jotain tulee. Ne, kato, ne on vaan, ei ne ole uskaltanut laittaa sulle. Ne on jänistänyt. Onko se sun puolella mitään? Ei mulla ole koko luuria tässä. Mä vaihoin luuria ja eri merkkiseen ja nyt mä oon taistellut monta. Tässä on pakko kertoa tää tarina. Tuntui niin vanhalta kaikella se hajoaminen, sekin on oma tarinansa. Mutta sitten vaihoin sitä merkkiä, niin enhän mä meinannut saada sinne mitään sovelluksia. Ja sitten kun mä rupesin lataamaan tunnistussovellusta, niin siinä tarvitaan avainlukulista. Ja kun mä otan avainlukulista, niin sehän on vanha. Ja no sitten paikallista parasta palvelua, niin Leppäsen Annelle soitin tuohon pankkiin, niin samalla päivänä pääsin sinne
sisälle ja sain uudet listat ja systeemit toimimaan. Mutta sitten mä en saanut näppäin tai noita viestiääniä pois päältä ja nyt kun me oltiin siellä Benchmark-reissulla, niin sitten puolessa välissä päivää kysyin kollegoilta, että miten tämän merkkisestä puhelimesta saa Äänet pois. Ei se ole helppoa. Se on 2 asiaa, mitkä koettelee meikäläisenkin kestävyyttä ja hermoja. On se, että toinen on oman auton bensatankin vaihto ja toinen on sitten puhelimen vaihto. Molemmilla koittaa päästä mahdollisimman, ettei tarvitse tehdä. Bensatankin Sekin vaihto. luotaan joskus. Joo, ei siinä kohtaa mulla vaihtuu auto. Joo, Mulla kyllä. Mutta siihen asti mennään vanhalla rouskulla. Joo, ei valitettavasti sun kaverit ei ole tohtinut laittaa tänne asti. Jaa. Mitähän se Tuomas muuta halusi kysyä? Mitä sä itse haluaisit kysyä itseltä? Itellä. Jaa. Vaikea sanoa kyllä. Kyllähän sitä tulee joka aamu kun herää ja katsoo peiliin, mutta ei mulla sitä kysymystä. Joo. Mitä sä haluaisit kysyä meiltä? Miten teillä niin oikeasti menee? No Jukka tuli aamulla pyörällä töihin ja heti kettuilee tuossa ovella, että sä voisit kans tulla sieltä Imatralta pyörällä. Sulla on se sähköpyöräkin. No, se on pelkkä alamäki, alajuokseen tulee jokia pitkin. Tässä ainut niin kuin mun päässä se haaste on siinä, että näitä isoja mahdollisuuksia on nyt ilmentynyt niin paljon, että on tosi vaikea tavallaan priorisoida omaa aikaansa fiksusti, koska Joo. tämä kaiken niin kun on tehty paljon ja sitten asiat on lähtenyt pyörimään ja kivi on lähtenyt menemään siihen oikeaan suuntaan, niin että tavallaan, että mihinkä sä käytät sen oman aikasi niin, että me saataisiin mahdollisimman tehokkaasti ne mahdollisuudet maaliin. Kyllä, joo. Ja teollisuuskylän hallin osalta, niin siinä nyt yksi harkitsee vakavasti ja jos se harkinta päättyy siihen, että hän lähtee kans vuokralle, niin sitten saadaan rakentamaan heti. Lähtee kokkomaan. Joo, niin sitten meillä on tietysti riittävästi hommaa. Joo. Mutta positiivista kaikki, ei mitään suuria murheita. Positiivisia haasteita, jos ajattelee 4 vuoden takaa kun aloitti, niin joo. Aina enemmän näin päin. Joo, tuo biokaasulaitos, mikä tuonne on nousemassa, niin se on aika lailla ylittänyt kansansa uutiskynnykset. Siitä kysellään tosi paljon kyllä maakuntaa. Joo, biokaasulaitoksesta me pidetään ihan varmaan ennen sitä tullaan jo ulos. Siellä asiat etenee taas. Kyllä. Mutta sitten tuossa juhannuksen jälkeen torstai, oliko 25. päivä kesäkuuta, niin pidetään Rauhalassa tällainen ihan oikea business-tapahtuma. Avoin kaikille, kutsutaan avoimesti kaikki sinne. Sinne tulee ainakin biokaasulaitoksen ihmiset kertomaan. Sinne tulee muitakin vieraita kertomaan asioista, kun mennään eteenpäin. Ja niin. Joo, sitä Chattiin tuli kysymys, milloin Timo tulette kylään? Terveisin Usvakosken tilaa kysyy. Kesällä, tänä kesänä. No niin, kesällä. ennen routaa. Ennen routaa. Joo. No niin. Kesällä ennen routaa. Tee avanto valmiiksi, mä tulen kesällä käymään. Onnistuu. Tuossa jonkun verran miettinyt sitä biokaasulaitoksia, niissä sivuvirroista, että tuo apulantojen saatavuus ja hinta rupeaa olemaan aika hankalaa, kun tai saatavuus on hyvä, mutta hinnat nousee, että nuo kotimaiset kierrätyslannoitteet ne saattaisi ruveta lyömään läpi pikkuhiljaa Suomessa, että päästä irti tuosta. Joo. Siinä on toki vaan, nyt kun tämä on melko puhtaasti se lietepohjainen laitos, kyllä, niin sieltä jää sitä ylimääräistä lannoitetta jää niin marginaalinen osuus, koska ne viljelijät haluaa totta kai sen takaisin. Joo. Niin joo, siellä ei jää se tavallaan auttaa asiaa niille heille. Joo, auttaa kyllä, mutta sitä niin jatkojalostettavaa, sitäkin kerettiin tutkia tuossa jo. Mutta tavallaan se ylimääräinen osuus on niin pieni, että se ei enää kannata lähteä sitä jatkojalostamaan. Joo, tuossa Toholamen toukomarkkinoilla siinä oli, olikohan se Ulla vasta vai mistä se oli se firma, joka tekee tämmöistä omaa metsään tarkoitettua lannoitetta, brikettiä, niin kierrätyslannoitetta, niin se kyllä oli tosi mielenkiintoinen idea ja ajatus. Että lisää näitä. Lisää näitä, kyllä. Joo, ja kaikki hyvät ja varsinkin huonot ideat, niin ei muuta kuin heittää pois. Kyllä niistä joku aina sitten lähtee eteenpäin. Niin, ja yksikään idea on huono, kun se tulee ensimmäisenä päähän. Se on silloin hyvä idea. Niin, siinä kohtaa. Niin, idea. Se on huonokin idea. Kyllä, juuri näin. Joo.
Kello juoksee, aika rientää. Kyllä me tässä kohtaa kiitetään. Kiitos Timo. Ei mitään, kiitos teille ja ei muuta kuin kohti uusia seikkailuja. Kohti uusia seikkailuja ja sitten tämä seuraava biisi menee vielä Timolle. Ihkuu. Tämä on aitoa oikea froikkarit materiaalia ja versiointia eräästä vanhasta klassikosta. Se on tuon Hei, Timo. Timon kanssa vaikea. Hei Timo, palataan. Joo. Siirrytään ohjelmassa kohtaan Tekstarin terveiset. Niin, nimenomaan. Lestijoki-lehden lukijan löylyt on ansiokkaasti jälleen kerännyt näitä lukijoiden löylyjä ja nyt täältä Aloitetaan kiitoksilla. nostamme täältä erinäköisiä kommentteja. Kiitos pollareille vuosikymmenten asiakaspalvelusta. Voi luoja, että mulle tulee ikävä. Se on ollut meidän lähikauppa sen jälkeen, kun muutettiin takaisin Kannukseen. Siinä olisi nyt, jos jossakin kaupan ala kiinnostaa, niin valmisasiakaskunta ja mahdollisuus ehkä neuvotella siitä itsellensä työpaikkaa. Joo, kyllä. Sehän on täysin kannattavasti toiminut vuosikausia ja siellä on uskollinen asiakaskunta. Meilläkin kaikki penskat on opetellut kaupassa käyntiä ja yksin kaupassa käyntiä, koska sinne on turvallista mennä. Se on ihana paikka. Voi että. Jatkuu. Kiitos mahtavasta vapputapahtumasta Hongistossa. Ja kiitos Uralle, kun muistitte äitejä. Oli muuten hieno tapahtuma. Kiitos järjestäjille ja mukana olleille hoitavasta yhteiskristillisestä vapputapahtumasta Hongistossa. Kiitos myös Nea Kopsalalle rohkaisevasta kolumnista. Kiitos Rauhalalle maistuvasta aamupalasta. Kiva, kun tällaista palvelua tarjotaan Kannuksessa. Se on muuten ollut suosittu. On. Ja mahtavaa, että ottivat kopin tuosta. Se on ollut kyllä iso asia. Ja se oli hieno oivallus Sannalta siinä, että kun Apsin kahvila loppui, niin tuli se mainos sinne, että kyllä Kannuksesta kahvia saa. Joo. Joo. Ja sehän pitää paikkansa. Kiitos Laura Voutilaisen konsertista Toholammilla. Kylmiä väreitä koko konsertin ajan meni läpi kehon. Oli huikea konsertti tätä lisää. Hyvä yläjuoksu. Hyvä. Kiitos hienosta kirjoituksesta tärkeästä asiasta. Pienikin sana ja ele voi olla todella tärkeä. Tässä on hyvin tämmöinen posi. Tietysti me aina vähän valikoin. ihan karvan verran. Kiitos Eeli, että laitoit tuuleen Kannuksen tapahtuma kesästä. Nyt vain kaikki mukaan erilaisiin tapahtumiin. Yes. Hyvä Eeli. Hyvä Eeli. Hienosti on kyllä lähtenyt kaveri ottaan koppia tosi monesta asiasta. Joo. Tää on se, me tykätään tästä tavallaan tekevästä asenteesta, mikä Eelillä on. Niin, ne suhtautuu intohimoisesti omaan työhönsä ja ammattitaitoonsa ja laittaa sen kaiken likoon meidän hyväksi, mikä sen mukaan on. Onko sulla vai mulla Sulla on se on tää. Kaikkea sitä näkee, kun vanhaksi elää. Hyvin kryptinen. Toivottavasti jotakin kosketti. Kaikkea. Aina jää niin kysymysmerkkinä aprikoimaan, että mistä tässä on kyse. No, ja tämä oli muuten, seuraava oli vastine. Tämä on aina hauska välillä seurata näitä keskusteluita, joita käydään lukijalöylyjen kautta. Että muutaman viikon välein tulee viesti ja sitten tulee kohta vastausviesti, joka kuuluu täällä, että ota ihan iisisti, ne oli vain vieraspaitoja. Ja tämä liittyi siihen viime kuussa olleeseen tekstiviesti, jossa kommentoitiin, että onko Ura vaihtanut paidan väriä, kun oli ollut tällaiset pinkkimustat. Mä tiedän, poikien jalkapallojoukko oli itse valinnut vieraspaitan väriin, niiden mielestä ne oli hienot, ja ne oli tosi hienot. Mäkin olen nähnyt ne päällä. Et vieraspaitoja vain, niin, kotona on mustakeltaiset. Onko tää sitten viimeinen jo? Ei, siellä on 2.3. Wow. Vesiskausi alkaa vihdoin. Yes, nyt on mitä katsoa. Joo, ja pojat on aloittanut hyvin. Siellä on useampi täyspistepotti nyt sitten viime peleistä. Se on hieno asia. Päästään loppukaudesta pelaamaan playereita. Vielä saataisiin semmoinen oikein kunnon
yleisöryntäys ja hurmio tähän aikaiseksi. Sitähän se vähän huutaa, että saataisiin sitä tosiaan populaa enemmän paikalle. Kyllä. Joo. Sitten täällä on toisiksi viimeinen, eli viimeistä edellinen. Onneksi saan valita. Minä pesetän jatkossakin autoni hyväksi koetussa yksityisessä pesulassa. Siellä saa tarvittaessa ystävällistä palvelua. Hinta-laatusuhde on kohdallaan. Joo, tässä Hyvä, nyt viitataan Jani. tähän S-ryhmäkö purki tuon APC-kahvion pois ja rakensi tilalle siihen autopesurin. Ja meillähän on jo paikallisen yrittäjän tarjoama autopesuri. Ja nyt jännitetään, että kuka kehtaa? Kuka on se, joka ensimmäisenä kehtaa vihreän mafian pesuliiteriin autonsa ajaa? Se on vielä siinä näköpaikalla. Kuka heittää ensimmäisen kiven? Mutta hiljasta siinä on vielä ollut. Joo. Mutta sinänsä kyllähän se alueena siistiytyy. Joo. Se on, jos ajattelee sitä ohikulkijaa, joka menee tästä kannuksen ohi, niin sehän on nyt kun siitä tulee fiksu siisti piha, niin eihän se sitä niin kuin tavallaan näkymää huonona ollenkaan. Että siinä on uusi piha, uusi rakennus. Me itsestä kaivataan sitä kahvilaa, mutta se ohikulkija ei näe sitä, mitä siinä on ennen ollut paikalla. Niin, että siis tarvitaan paljon isompi huoltamo uusi. Kyllä, nimenomaan. Systeemi. Se on meidän to-do-listalla tässä työn alla. Kyllä. No niin, ja nyt kun se ei enää olen tullut ulos himankalaisuuteni kanssa, niin täällä viimeisenä viesti, ei ole siis minun, mutta täällä on. Enpä olisi uskonut, että jopa Kalajoen sivukylä Himanka ajaa kannuksen ohi. Nyt siellä esiintyy paremmat bändit, on uudet pankit ja kohta uusi KPO. Eihän tämä mikään kilpailu ole, mutta näin se vaan on. Totta kai se on kilpailu. Totta kai se on kilpailu. Ja me nähdään se niin, että sama mitä edistysaskelia Jokilaaksossa tapahtuu Lestijärveltä Himangalle, niin se on positiivista meidän kaikkien kannalta. Ja jos me kilpaillaan siinä, että missä tahansa tehdään uusia investointeja, niin hyvä. Hyvä kisa. Se on hyvä kisa. Se on just se oikea kisa, mitä me halutaan käydä. Joo. Meidän intressi on se, että koko Jokilaakso pysyy elinvoimaisena ja vähän laajemmin ajateltuna koko tämä Keski-Pohjanmaa tässä nämä 3 jokilaaksoa, missä me perinteisesti Keski-Pohjanmaa ymmärretään. Ja me ollaan jo siinä ja menossa vielä vahvemmin koko ajan siihen suuntaan, että me kilpaillaan koko ajan, että yksi saa yhden investoinnin ja toinen saa toisen ja kolmas saa kolmannen. Se on mahtavaa nokittelua. Kyllä. Näin se kuuluu mennä. Joo, ja sitten kun miettii näitä etäisyyksiä, niin justiin aamulla sitä kettuulit, että miksi en pyörällä tullut, no ihan hyvin voisin tulla, katsotaan milloin. niin, mutta niin kuin, oikeasti, kun sä vaihat sitä tästä merenrantaa 20 minuuttia, niin joo. Mutta seuraava biisi nyt liittyy suoraan tähän Himanka-asiaan, koska siellä on Himanka-aiheinen biisi on tehty. Ja meidän pitäisi ehkä Jukka virittäytyä tekemään myös kannukseen uusia biisejä. Kannusbiisejä? Niin. Tai pitäisikö sitä tehdä kisa? Kannusbiisi kisa. Niin. Kesäkisa. Älä ota kesäkissaa, tee kesäbiisi. Mutta nyt siis, koska lohtajaa ei ole pitkään aikaan mainittu, niin lohtajalaiset tulee. Onko selvä? Joo. Terveisiä sinä alajuoksullekin päin. Tänään on mainittu tässä lähetyksessä Toholampi. Positiivisessa mielessä on mainittu Himanka, positiivisessa mielessä lohtialaisetkin on mainittu, mutta en tiedä, oliko täällä niin. No, ja Lestijärvikin on mainittu. Kyllä se on näin, että on meidän koko Jokilaaksossa pitää olla elämää. Joo, ja on. Katso, täällä on H. Kinnunen täällä kommentoi, että jes. H. Kinnunen, lohtajalainen. Lohtaja. Kannuksen kautta Himangalle. No, joo. Se on kiertänyt kaikki laitteet. Joo. No niin, alkaa lähetys olla tänään lopuillansa. Kiitos kuulijoille. Tähän kohtaan aina
muistutuksena me kaikki palautet tästä lähetyksestä ja ideat tästä lähetyksestä voi toimittaa joko Lestiokilaakson lukijan löylyihin tai vaihtoehtoisesti postikortilla osoitteeseen Kannuksen kyläradio, asematie 16900 Kannus. Ja nyt täytyy muistuttaa kaikkia, koska ei ole itse muistettu markkinoijat tästä kiireestä johtuen, niin yrittäjien iltakaffet on tiistaina Kellaribaarissa. Ensi viikolla. Ja tiistai. Heti tässä hetken päästä laitetaan siitä jotain someen markkinointia. Ja Terhille sinne Kellaribaariin laitoin viestiä, että varautuu, että tulossa ollaan ja keittää kahvit ja suolapalaa siellä on. Joo. Yritys Kannus tarjoaa. Aiheena on vaan kaikki ajankohtaiset asiat. Tuumailla kerrotaan, missä mennään ja otetaan hyviä ideoita vastaan, mitä kannattaisi tehdä enempi. Ota yrittäjäkaveri mukaan ja tuu. Kesäkuun alkuun kuuluu aina Sporttiax-leiri, nuorisoa näkyy varmasti tuolla maineissa, mutta tänä vuonna on myöskin entisten nuorten Sporttiax-leiri. Se oli viime vuonna eka kerta. Niin oli. Se on musta eli perinteikäs entisten jo nuorten perinteinen. Niin. Joo, se on kyllä kiva idea. Sitten kesäkuussa, no juhannus tuossa vähän poikkasee, mutta se tosiaan juhannuksen jälkeen, sillä seuraavalla viikolla torstaina, niin kuin tuohon Timolle äsken sanottiin, että 25.6. laitamme tästä vielä markkinointia joka kanavassa liikenteeseen, mutta silloin pidetään tällainen Kannuksen business-tapahtuma, jolle itse asiassa kaikki hyvät nimiehdotukset otetaan tässä kohtaa vastaan. Kansas City Business Meet ei toimi. Mikäs se oli Nivalassa se? Think Big. Joo. Mutta nimi sille pitäisi keksiä. Niin. Ensimmäinen business-tapahtuma. Niin. Yritä edes vähän. Niin. Se on yrittäjiltä pöllitty, mutta en mä tiedä, saakaanko anteeksi, jos se ei lupaa. Niin, en tiedä. Mutta 25.6. Rauhalassa, silloin on puhujan paikalla ainakin tuo biokaasulaitoksen takana oleva yhtiö, CIP. Me saadaan tänne konsulttiyhtiö Makonin porukkaa vieraaksi kertomaan kasvun alueista ja tavoitteista. Ja Jonna yrittäjiltä on luvannut pitää kanssa puheenvuoroa ja Niinistö Jussi tulee avaamaan sen tapahtuman. Ja paneelikeskustelua ja sitten sen päälle pystypuffa. Keskustelua, verkostoitumista, maailman parantamista. Joo. Ja sitten kaikki tapahtumat löytyy tosiaan nyt hirvittävän hyvin sieltä kaupungin tapahtumakalenterista. Siinä on erikseen semmoinen Kannus 40V juhlavuoden tapahtumat, johon Eeli niitä ansiokkaasti laittaa. Ja sitten Jomppella oli vielä syväluotaavaa tietoa Mäkiraanmäen tapahtumista. Syväluotavaa, siis kansa tarvii leipää ja sirkushuveja, siis kyldyyriä. Eskolan kesäteatterin nostan taas esille. Ensi-ilta lähestyy, se on kesäkuun viimeinen päivä. Löytyy tapahtumakalenterista ja Eskolan kesäteatterin Facebook-sivulta näytösajat, että tervetuloa Eskolan kesäteatteriin. Ja sitten tosiaan Mäkiraanmäellä on näitä iltasoittoja ja niiden yhteydessä on 4 eri kertana niin tämmöisiä Kannuksen historiallisia hahmoja. Osa 1800-luvulta ja osa 1900-luvulta. Ja sinne kun tulette, niin on mahdollisuus tutustua vaikkapa Kannuksen ensimmäiseen apteekkariin, joka oli nimeltään, sepä selviää sitten jo myöhemmin tai saattaa paljon tapahtumakalenterissa. Että näin. Ja mikäs se oli se ensimmäisen apteekin nimi? Apteekin nimi? Ei. Apteekkarin nimi vai apteekin? Apteekin. Niin siis tämä hahmohan puhuu Rohtolasta. Niin, Rohtola. Niin se oli. Mutta luvassa on monologi, jossa ilmenee tarinaa vähän Kannuksen ensimmäisestä Rohtolasta ja apteekkarista. Se on tosi hieno nimi. Nyt jos olisi mahdollisuus apteekkariksi ruveta, niin Rohtolan minäkin laittaisin. Joo. Ja sitten tämän mainospuheenvuoron lisäksi niin tuottaja Ronkaiselle on annettu tällä kertaa lupa valita yksi toivebiisi tähän loppuun. Mikäs se oli?
Se on oikeastaan hyvin sopii näihin, mitä tässä oli vaikka se Schools Out, jolla avattiin, niin nyt päätetään legendaarisen sinivalkoisen äänen Katri Helenan Kesän lapsi -nimiseen klassikkoon. Se on itsellä ollut semmoinen kesän aloitusbiisi silloin, kun tein opettajan uraa. Ja tästä on hyvä suunnata kohti kesäkuuta. Se on ensi viikolla jo kesä. Hyvää alkukesää, turvallista juhannusta ja nähdään viimeistään 25.6. Kannuksen business-tapahtumassa Rauhalassa. Ja ensi tiistaina Ensi tiistaina, kellaripaaris. niin, kyllä. Adieu! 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 Noniin, Timo lähti jo. Voitte lopettaa. Kyllä tää on tässä. No. Go to Right. All right. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja hyvää viikonloppua. Tästä suunnataan 5:30 meillä alkaa ne harjoitukset. Kyllä se vähintään 2 tuntia yleensä menee, että sujahtaa suorastaan.